osaamiskeskus politiikkaa lähti Oulusta liikkeelle. Niin siellä oli ensimmäinen teknologia kyllä. Teknologia kyllä, sitä kun analyysi otti sitä malliin, niin sen monistamisesta itse asiassa oli kysymys. Milloin syntyi tämä Oulun ihme sitten? No se alkoi silloin. Se oli siinä suurin piirtein asteittain. No nyt me päästiin Kittilään noinkin vaan. 1, 2, 3, noin. Kittilä, merkittävä haja-asutusalueen kasvukeskus. Kaivos, kultakaivos ja sitten toinen kultakaivos leviää. Sulla harvinaista kyllä matkailu ja tuommoinen kaivostoiminta aika hyvin rinnakkain toimii. Lentokenttä tuli aikaa. Työministeriön aikaista asioita kylläkin, mutta että Kittilähän satsattiin niin kuin hurjan paljon työllisperusteisella investointirahoituksella niin kuin näihin ulkoilureitteihin ja tehtiin se infrastruktuuri. Sama asia oli kaupunkipolitiikan osaltakin, kun sitä lähdettiin kehittämään, niin Euroopassa se on merkinnyt yleensä ottaen näitä rakennemuutos. Kaupunkikuntiin, joissa on sosiaalisia ongelmia. Eihän meillä näitä sosiaalisia ongelmia samalla tavalla, että meidän täytyy kaupunkipolitiikassa keskittyä kilpailukykyyn. Ja sitten me keskityttiin kilpailukykyyn, joka sai sitten myöhemmin Euroopasta paljonkin kiitosta. Joo, sitten oli tämä Pekti Rannikko, joka maaseutatutkija. Että ei pidä olla niin kriittinen, kun ei ole itsekään niin kovin hääppönen. Sillä tavalla meidän voidaan heittää.